Mikä siis oikein hyvää päivää ja tehdä pitkästä aikaa uusi Jussi-video. Muista siis tehdä kanavaa laittaa peukku. Ja sitten kun mä saan 30 tilaajaa, puttona yksi. Sitten mä tein semmosen erikoispessun. Mietitään, me tehdään ehkä joku tosi hyvä. Tai sitten me pelataan joku tietää, mutta käytetään ehkä peli jopa rahaa. Jos me saadaan, mut joo. Eli, no niin, tässä videossa olisi pointtina tehdä jotain. Mut siis mun on tullut vähän vähemmän videoita, ei ollut aikaa tehdä ja en ole keksi mitään. Mut aloitetaan vaikka sillä, että tehdään läpipunneruksia. Ja sitten täällä on tämmönen apina. Kyllä sekin sanoo tähän väliin, ottaa vähän puppari. Eli, vaan aloitetaan. Ja tehdään vaikka 10. Eiku, siis 5. Jussi lössähti. Oi! Mutta tässä videossa ei tarvitse tulla mitään. Mitäs nyt tehtäis? Okei, otetaan tähän väliin vitsi. Mikä on raaka ja roikkuu puussa ja kiukuttelee paljon. Pikku Kalle, joka on raaka. Eli siis, niin tiedätte varmaan kukaan pikku. Hei! Ei saa sanoa näin. Hiljaa. Mulla on tube-video kesken. Huus meni pois. Mitä me nyt tehtään, ruoka muuta keksiä nopeasti jotain. Oottakaa hetki. Mä voin esillä vaikka tänne hämääkin. Mitä? Eiks oki hieno hämähäkki? Se ei... Oi! Kato, apina lensi täältä. Mut siis tämän video taisi olla tässä. Muistakaa tehdä kanavat. Tykätä videosta. Painakaa sitä tilausnappia. Ja muistakaa 30 tilaa spessuvideo. Siitä tulee todella pitkä. Ja sitten se olisi ensi videoon asti se olisi moro.